GL. Lista on väärä, kun juontaja väsää. No mentali meni jo. Oi jumakautta. Meillä loppu rahat, jos et huomannut. 50 on muuten aika hyvä. No, onko tää jotain? No, se on hyvä aloitus. Se on hyvä aloitus. Se on helekatin hyvä aloitus, räppä. Minun mielestä juontajalta yllättävän hyvä haju. Se sieltä muuten eilen palautetta Teukalle Discordissa. Se sanoi, että 1-3x kimppa ja sitten ne kaikki kuoppakimpat unohdetaan ihan täys. Miten se Sesi Tuomosta meni heittämään? En voi käsittää. Tosi törkiä kommentti minulle. On me tästä saanut jonkun 200x:nkin. Tää on kolmas kerta nyt. Maksithan ois hieno. Ai vittu. Hyi. Vähän se jää tällä ehkä piippuu. Jäi se piippuu. Kyllä se jäi piippuu. Mutta ei mitään, rofittia. Niin miekin vieti sitä vasen. On se varmaan joo. Niinikö Janne? Rao pitää saada. On se reekikkeli ihan. Mitkö kerran uskaltais semmosen kunnon pommi antaa? Tuo maksas helvetistä. 60. Eikö hän ole rapsu? Eikö hän ole rapsu? Eikö hänkin ole räpsy? On se aika komia profiittihunttihän. Oi julumettumia sanon, että se oli räpsy. No oli se 4 keijoa sitten just. Meillä on hieno starttikin siellä, vau. Wow.
kahoinkin justi, että pinkikka tulisi, niin saattaisi asua. Rikolle jo Joken Falle se työtarjous, pieni duuni ja iso raha ja pyytää sieltä CV, minkähän näköinen CV sieltä. Hetkonen, tuleeko ronssikolikko? Ei se anna ronssikolikkoa meille. Ja se tais antaa meille ronssikolikon sinne. No hyvä, että et antanut paskakukkaa, nyt vitusti vaan sitä. Connectas, mut... Tonni on aina tonni. Tonni on aina tonni. Tiedättekö mitä? Tonni on miljoonan alku. 1374 euroa. Vitun kiitos. Kiitos, iso kiitos tästä. Pelastaa huomattavasti tätä kimppaa. Oli hyvät potat. Viikonloppu on lähtenyt oikein rauhassa käyntiin, että pelailtu matchmakingia ja eilen söin kotipizzan, tuo Meksikaanan tilausin sen, oikein maittava oli ja katsellut Teron streamiä ja semmoista. Ei sen kun, mites teillä? Onko rapulaa siellä jollakin vai minkälainen on situation? Tuo ei muuten purkki mahu, mutta kultainen mahtuu. En oo ikinä saanut tässä kultasta, joo. Purkki on ollut kona. Noniin jekkis, joo. Siellä vissi olikin isännät menossa sinne. Nyt löytyi purki. Siellä on kova meininki vissiin tänään kassulla. Aika tuo aina toiseen ajautuu. Joo, kyllä. Hyvä. No se pitää teilläkin lähteä järkutuksen kanssa totta helvetissä. Ei tohon olisi voinut ottaa jotakin muutakin kuin näitä bronssoja. On se hyvä. On se helvetin hyvä. Mitä vittua? Ota joku viienskatterin bonus, saatana, kun tulee koko ajan sateenkaaro. Ei tohon olisi voinut ottaa jotain muutakin kuin tuota bronssoja. Mutta en mie taas valita. Anna yksi vielä läpäällä. Otammeko nyt oikean? Otetaan oikean nyt, kun me otetaan aina vasuurin. Otamme nyt oikean. Ai vittu. No ei tässä Elmeri oikeastaan niinku kurjutta kummempi. Ja Lerssi Perselle samaa vastaan. Ei tässä oikeastaan niinku kurjutta kummempi. Nyt mie toivoisin helvetisti, että tulis se tuota se kultainen apila. Se alkas sitten räpsymään. Vaikka apilakin johon. Tähän. Vai jättikö siihen? Kopasu hommia, okei, nice. Hauskaa iltaa vaan sinne. Käy. Käy. Oli se hyvä. Olihan tämä hyvä. Defenetli teille.